olen monta kertaa miettinyt, että olisiko mahdollista, että voisi elää elämänsä läpi niin, että joka päivä on hyvä meininki. Periaatteessa joo, ihan mahdollista, mutta ei se mitenkään hirveän helppoa välttämättä ole. Mutta mä oon itse asiassa ihan varhaista lapsuudesta asti jotenkin kytkeytynyt aina jotenkin hyviin tunnelmiin heti luonnollisesti päivän alkaessa. Nyt aikuisiässä tulee vähän lisää kyynisyyttä ja sitten mä oon oikeastaan harjoitellut, että mikä olisi semmoinen hyvän päivän aloitus. Jokainen meistä harjaa hampaansa aamulla ja mä oon itse siihen lisännyt siihen harjauksen yhteyteen yhden biisin, jonka mä laulan. Ja se menee näin. I wake up in the morning, it was 4:45, I was still asleep, but I don't know why. I brush my teeth, I brush my teeth. Se mitä tässä tapahtuu joka kerta tämä, että mä tuun hyvälle tuulelle. Toinen asia, mihin mä haluan kytkeytyä joka päivä aamun alkaessa, on joku asia, mistä mä voisin olla kiitollinen. Eli se on näitä asioita, eli iloa ja kiitollisuutta harjoittelemalla, niin itse asiassa aika usein päivä tuntuu siltä, kuin liihottelisi päiväperhon lailla iloisesti ja onnellisesti.